brava. Yksi ja kaksi on. No niin, hyvät ystävät, sitten sillä aikaa, kun orkesterin pojat käyvät perähuoneessa ottamassa pikkusen virkistyksiä, niin minä tässä itse humalata autellessa, niin hierasen taas muutaman pienen Nevergreen-kappaleen näitä ruikoperäläisiä superkappaleita. Ruikoperä, niin kuin muistatte, ne on siellä Savon puolessa ja sieltä Kuopio on jatkuva jalkayhteys pelkästään, että se on siinä lähettyvillä. Vaikka Pirkko on niin pikkusen parempata sukua, niin tykkää se minusta, vaikka ei on mulla pukua. Sen isällä ja äidillä on samanlaiset aatteet. Luottamusta herättää mua ikiset vuotteet. Pirkko ainoa on tyttö, silti rakkauden on rehtiä. Näin tutuille tuo tiioks, että kauheesti on mehtiä. Että kaupunkilaisakoissa ei viehätä mikään. Ei oo Pirkko mikään ruusu, mut on oppinut tältä. Kauneus ja hyvyys löytyy syvemmältä. Pitää suora olla, eikä aatella pahoja. Niin kuin puallista mammonoja, mehtä rahoja. Että innostatte nuorta esiintyjää näin loistaviin suorituksiin. Tääkin on Veri Makkara, Taksonykke, Tankkesöön, Passiipa, Merci. Niin kuin huomaatte, niin kyllä kieliä puhutaan, kun vaan keksitte maita. Se ei ole mikään ongelma. Joo. Se sitruuna on ainut mitä. Istu hevonen, se on mulle ruotsittu. Jaha, sitten otetaankin semmonen vähän vanhoja piikoja kosketteleva sovinistinen kappale seuraavana. Eli tämä on Sudetti Savolaisen sovinistisiaan mainoskappale vanhoille piioille. Eikö ole niin hyvä? Mut et ole varmaan kyllä kuullut sitä koskaan, koska en ole missään sitä vielä julkisesti esittänyt, mutta Eikka sano. Tuo entinen ystävä ja nykyinen rahastonhoitaja, että sen voit nyt vielä hierasta tuossa humalata odotellessa, niin minähän tarjosin aikoinaan Haville tätä mainoskappaleeksi, mutta eivät ottaneet. Että minäpä otan sen tuossa nyt ihan tuossa niin korvan kuulolta. Seuratkaa persauksia, minä pyöräyttelen niitä vähän tuossa. Juuruvesiä on siellä Savon sydämessä. Siellä Ryynästopi on ollut rautatieasemalla nyt rakennemuutoksen jälkeen hyvästelijänä, eli käyttelemässä lähtiöitä kunnan puolesta. Minä olen ikäneito eteläisen Riikan. Juuruvesiä koskaan en oo tuntenut narrakkauen liestä. Ei luoja ole järjestänä mulle omaa miestä. Illat pitkät istuskelen kiikkustuolissa. Kudon sukkaa itsellein on sylissäni kissa. Silloin tällöin lipsahtaa pihousun onnen pissa, kun ajatukset pyörii noissa topin nivuksissa. Kyllä muita tyttöjä kutkutellaan, vaan minua ei milloinkaan. Yhden
kerran yritettiin, vaan mitä ei tullut silloinkaan. Silloin tuli luokseen, Topi on ikää sillä sataa, mut hetenkaan ei päässyt ilman kodinhoitajata. Kukaan ei oo nykässynnä multa vielä tätä. Mä kaiken ikää käyttänyt on havinkynttilät. Kyllä havinkynttilä on paljon parempi kuin Ryynäsen Topin kalu. Pääs havinkynttilä ei varmasti valu. No niin, vähän seksiä salunaan, vaikka niin kuin tiedätte, että minä en seksistä paljon itse enää ymmärrä, tai jos sanotaan, että en ymmärrä, mutta en paljon muista enää. Mut sen tiedän kyllä, että jos seksi menee juomiseksi, niin seksi jääpi huomiseksi, että se on kyllä varmaan jokainen muukin tietää. Mä oikeastaan tehnyt koko ikäni tämmösiä juttuja, mitä oon tehnyt ja sitten. Kyllä niinku fitsinööriksi aikoinaan opiskeltiin ihan vaan sen takia, että saatiin opintolainaa, että sinä opistin muuta syytä silloin. Kai minä tykkään siitä, että mä tykkään olla aina esiintymässä. Mä tykkään. Tietysti tässä on huonojen puolella nämä raskaat pitkät matkat ja muuta, että mäkin kierrän niin paljon. Mutta kuitenkin esiintymisen tarvetta täytyy olla, eli tälle alalle heitetään. Tuntuuko sinusta joskus siltä, että nämä harrastukset haittaavat työntekoa vai tuntuuko niin päin, että työt haittaavat harrastusta, hyvää harrastusta? No, kummin päin sinä kyllä se joskus tuntuu, että ei minulla niinku päässyt harrastukset pilaamaan työtä eikä taas työharrastukset. Mä oon koettanut niitä sopivassa suhteessa. Niin onko nyt, ja viimeinen henkilökohtainen kysymys sinulle, Jaakko Tekko, tänä iltana täällä Kolsvassa, kun sinä olet esiintymässä, sinä olet toista päivää täällä. Onko totta tämä, kun sä kerran esiintyessäsi Oulussa sanot tämän sanan, joka on myöskin minun tietooni tullut, että sinä palasit Espanjan matkalta ja sanoit vaimollesi ensimmäisen kerran hellästi, että jopa lökkänä löydy. Joo, kyllä se pitää. Onko totta? Mä kerran olen sanonut hellästi, joo vai. Että lyöpä lökkänä löydy. Lyöpä lökkänä löydy, joo. Kyllä näin. Kiitoksia Jukku Tuokiosta ja hyvää jatkoa. Kiitos.